Antikristus. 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 Odottavien äitien Antikristus. Yhteistyössä kirkon kanssa tuovat kokeiluluontoisesti odottavien äitien normaalitutkimusten rinnalle muun muassa Antikristusseulonnan. Aiemmin vastaavia sikiötutkimuksia on suorittanut vain yksityiset lääkäriasemat. Täysin aukotonhan testi ei tietenkään ole, mutta varmuudella kyllä huomataan, jos hännän alku on erityisen turvoksissa tai sikiön raajoissa, huomataan orastavaa sorkkapoimua. Siinä tapauksessa vanhemmilla on sitten mahdollisuus harkita jatkotoimenpiteitä. Antikristusseulonta suoritetaan 12 raskausviikolla, varsinaisen sikiöseulontatutkimuksen yhteydessä. Mahdollisista jatkotoimenpiteistä päättävät kuitenkin vanhemmat itse. Tämä testihän kunnioittaa täysin vanhempien toiveita, että toiset haluaa sitten tietää ehdottomasti ja toiset eivät missään nimessä. Ei me kyllä haluta tietää. Se lapsi tulee, joka meille on tarkoitettu ja hän on sitten just sellainen kuin hän on ja se täytyy vaan hyväksyä. Ei ainakaan mun mielestäni ei ihminen voi alkaa leikkiä silleen Jumalaa. Että.